No niin, Miki Salmi on illalla vastassa JYP ja pelipäivän aamuja takana. Oliko raikas jalka? Kyllähän se oli. Hiki tuli ja kiekot meni maaliin ja hyvä fiilis, niin kyllähän se on aina kiva urheilla. Minkälaisia ajatuksia ja odotuksia on tässä kohtaa illan ottelusta? No onhan se aika huikea, että varsinkin itselle henkilökohtaisesti kasvattajaseura vastassa, niin se sytyttää erityisesti aina. Ja kyllähän se tuo semmoisia erilaisia ärsykkeitä tuohon omaan valmistautumiseen ainakin. Ja varmasti meidän joukkueelle niin päästään kotiin luolaan Isomäkeen ja haastaa JYPiä, niin sehän on ihan mahtavaa. Niin, olet jo monta kertaa aikaisemminkin pelannut JYPiä vastaan, mutta edelleen tunteet nousee, kun Hurrikaani logo vastaan asettuu. No en mä tiedä tunteet, onhan se tietysti pitkään edusti JYPiä, mutta tavallaan semmoinen vähän ehkä halu näyttää ja näpäyttää ja tietysti sillä tavalla niinkö olla esillä siinä pelissä, niin semmoisia ehkä tunteita, että en mä nyt tiedä mitä, että se nyt herkistymään ruveta, mutta kyllä tietysti haluan näyttää vähän, että miten se luisti liikkuu. No jos joskus, niin tänään on todella hyvä mesta näpäyttää kasvattajaseuraa. He taistelevat tiukasti pudotuspelipaikasta ja tarvitsevat todella, todella kipeästi pisteitä. Minkälaiset lähtökohdat uskot, että se asia tuo tähän tämän illan peliin? No mä uskon, että vastustaja tulee kyllä hyvin latautua tämän illan otteluun. Ja tietysti meidän pitää olla siihen alkuun niin kuin valmis ennen kaikkea fyysisesti ja henkisesti, että ei viime kotipelissä, niin oltiin siinä alussa vähän unessa ja vastustaja ratkaisi käytännössä sen pelin siihen alkuun. Ja tänään niin meidän pitää siihen alkuun saada heti semmoinen latiinkin, että ollaan niin kuin läsnä ja ei nähdä itse näyttää se kaapin paikka, että ei päästä vastustajaa niin sanotusti niskan päälle. Ja tietysti onhan se kiva vähän hiekottaa, eihän siitä mihinkään pääse, että he pelaa elämästä ja kuolemasta ja paikasta auringossa ja me sitten taas, niin kyllä voittaminen kiva on, että se toi tappio on karvaskallakin, niin se maistuu aika pahalta, että kyllä me lähdetään voittoon hakemaan ehdottomasti. Niin, otteluiden alut ovat olleet viime aikoina hieman vaikeita Ässille. Meinaatko tehdä henkilökohtaisella tasolla tänään jotain eri tavalla otteluun valmistauduttaessa, jotta ainakin henkilökohtaisella tasolla ja totta kai myös joukkuetasolla saadaan parempi lähtö peliin? No kyllä varmaan siis täytyy sitä ottelua alkua vaan terävöittää ja yrittää pumpata sitä fiilistä tonne pukuhuoneeseen ja saa sitä kautta niinku se ryhmä hereille. Ja mä uskon, että sitten kun kaikki ne 21 pelaajaa, ketkä kokoonpanossa on, niin kun ne on niin sanotusti ytimessä, niin sitten se lopputulos on loistava. Eli ei muuta kuin Rocky Balboat soimaan ja lähdetään pumppaa äijä isku. Kuulostaa hyvältä. Oma pelipaikkasi löytyy edelleen Peter Tiivolan ja Otto Kivenmäen mukana ykkösketjussa. Otto Kivenmäki Kärppiä vastaan muutamia aika huikeita liikkeitä ja myöskin hieno syöttö. Minkälainen nuori pelaaja on kyseessä? Millaista hänen kanssaan on pelata? No Ottohan on poikkeuksellinen yksilö. Tavallaan kun katsoo hänen pelaamista ja olemustaan tuolla jäällä, niin se liikkuminen on tosi kevyyttä. Taitava poika. Vartalon käyttö on niin uskomattoman hienoa. Ja sitten semmoinen poikkeuksellinen pelilukutaito ja syöttötaito, mikä hänellä on, on niin kuin fantastinen nuori poika. Ja tietysti millaista hänen kanssaan on pelata, niin sehän on, syöttö tulee semmoisiin paikkoihin, mihin niin kuin ei välttämättä aina uskos tai pystyy ehkä itse hakeutumaan semmoisiin paikkoihin, että tavallaan niin kuin menee vähän johonkin maalinurkalle ja sitten se lätty tulee lapaa. Että hän on niin kuin poikkeuksellisen lahjakas syöttämään ja tekemään sitä peliä ja tavallaan itse myös pitää sitten ehkä vähän terävöittää siinä sitä peliä, että hakeutuu semmoisiin paikkoihin, mihin niin kuin aina ei uskos, että kiekko voi tulla. Mutta sitten hänellä on niinku uskomaton kyky sillä omalla liikkeellä ja taidolla niinku tehdä siitä semmoinen tilanne, että saat putota tyhjiin tai muuta. Että ehkä voi itse vähän rohkeammin hakea johonkin semmoisiin paikkoihin, mihin niinku normaalisti ei hakisi. Niin, klassinen lapa jäähän ja nimi lehteen. Miten ylipäätään näet tämän teidän ketjun roolituksen? No PG on, eli Tiivola on semmoinen hyvä yleissentteri. Pystyy syöttämään hyvä kiekon kanssa. Otolla sitten taas niin poikkeuksellisen paljon taitoa ja semmoista pelisilmää ja luovuutta.
sitten multa ehkä löytyy semmoista työmoraalia riistopeliä, luisteluvoimaa ja kokoa sinne maaliedustalle, että pyrin niin kuin sitä kautta auttaa meidän ketjulle irtokiekkoja ja niin kuin saamaan sitä kiekkoa meille. Ja onhan noiden veereiden kanssa niin hieno pelata, että kyllä pelimiehiä on molemmat ja meillä on mun mielestä kulkenut peliä aika kivastikin, että pystyy luomaan paikkoja ja tietysti siihen viimeistelyyn vielä, kun saataisiin vähän terävyyttä, niin viime pelissäkin muutaman kerran niin pienestä oli kiinni, että tiedätkö sä, että olisi päässyt tyhjiin laittaa. Tiivolla oli siinä ekaisessa, Sotto pelasi hienosti sieltä taas. Että kyllä se niin kuin pienestä on kiinni, mutta mä uskon, että sitä tulostakin rupeaa tulee. Niin, tänään sitten tulosta tulee ja kiitoksia haastattelusta Mikko Salmio ja erittäin paljon tsemppiä illan hiekoitushommiin. Kiitos.